Taiteen visuaalisuuteen vaikuttaa Pohjolan kylmä valo ja asuin- ja kasvuympäristö Saimaan äärellä. Se, mitä haluan kuvin kertoa tai ihmetellä, kokeilla, niin aina se määrittää sen tavan työskennellä. Se voi olla vesiväri, puupiirros tai eri maalausmenetelmin toteutettu teos. Erilaiset luonnon olosuhteet täällä Pohjolassa, tämä kylmä valo ja sateet, pimeys, kaikki sävyharmaat, mitkä ilmenevät maisemassa. Järven pinnalla on hiukan riitettä ja maisema on laaja. Puiden oksistojen läpi näkee laajan maiseman. Mitä on olla ihminen? Tai sitten vain ihan olemisen ihmettely. On hyvin ekspressiivinen ja taiteeni näin ollen on muuttunut vuosien myötä yhä abstraktimmaksi.